Jalkaa toiseen eteen. Mennään. Yeah.
Thank you.
Asemalta. Oh. Ei pidä. Joo, ei mitään. Oikealta. Ei tuu. Ja tietysti ajouriaa alkaa hiukkaan muotoutua ja haastavaa toi meno on, mutta taitavat kuitenkin tota pitää vähän lentoja antaa ohjelmaa. Thank you.
Hey! Oh.
20 ja viime sanoja käsikin. Taas meikä!
37, 05 ja Heikki Nissasa on neljäntenä 37, 50. Thank you.
ja kaksi kierrosta vielä jäljellä. 45, 18 Antin aikakossa. Ja maalipisteen tuhumassa, mutta kaksi kierrosta vielä. Ja nyt kierrosta vielä. Thank you.
sisäpuolelta tulee.
Ekot vannut ja näin lähellä maalia. Voi ei! Voi ei! Kiitos, kiitos. Ei vitsi pysäksy, ne oli kukaan niin lähellä. No, vähän kaukana metsän siiveksenä.